Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Legendary Entertainmentin trikkaajat on show-kiertueella Saksassa. Meillä on Aleksi, content maestro. Ruslan, Ukrainan megavahvistus. Anssi Nurmi, yli 10 vuotta gameissa. Ja meikäläinen, eli Vellu Matti. Me ollaan tällä hetkellä Saarbrückenissä, isossa talissa, johon mahtuu 3000-4000 katsojaa. Tänään on ensi ilta Gymmotion kiertueesta. Täällä huippubreikkaajat Saksasta treenaa niiden numeroa läpitten. Ja jännittävät hetket. Generaaliharjoitus on just alkamassa. Sen jälkeen pistetään lava tulee. Me ollaan treenattu monta kuukautta todella kovaa tätä kiertuetta varten. Ja meillä on erittäin vahva numero, joka me esitetään. Tänään täällä on myös Saksan televisio kuvaamassa. Erittäin kuuluisesta saksalaista breikkausryhmästä Flying Stepsista löytyy täältä Killasebi, Lil Amo, Demon ja B-Boy Snoop. Viimeisiä askeleita laitetaan kohdilleen. Sen jälkeen, kun sekä breikkaajat että me ollaan esitetty meidän trikkaus- ja breikkinumerot, me battlataan breikkaajia vastaan. Ja silloin on tosi kyseessä. Mä ja Anssi ollaan tehty tää samainen kiertue 10 vuotta sitten. Ja silloin myös battlattiin breikkaajia vastaan. Ja nyt tää on Get Together, All Stars Comeback 10 vuoden jälkeen. Anssi, voitetaanko me breikkaajat tän illan battlessa? Mä luulen, että se on tosi tiukka battle, mutta kyllä me voitetaan ne. Do you think we can beat the B-Boys in the battle tonight? Oh, yeah. Easy game. Siinä kuulitte breikkaa. H-hetki koittaa. 10 minuutin päästä alkaa ensi ilta. Mitkä on tunnelmat täällä lämmittelystudiossa, eli pukuhuoneessa? Täällä on ihan hyvä tunnelma. Tuosta generaaleista jäi semmonen hyvä fiilis, että tulee olla strongki show ja let's get it! What about Ruslan? How you feel? Feel myself good, good. I'm ready for the battle, of course. Like always. Valmiina esitykseen vaan. Samat fiilikset, että me ollaan valmiita, tullaan tekemään meidän hommat niinku kuuluu. Mutta takana on pitkä päivä, me ollaan kymmenisen tuntia nyt jo treenailtu, on ollut kenraaleja ja muuta tänään. Että vähän semmonen väsymys tällä hetkellä painaa, mutta varmasti kun show lähtee käyntiin, niin adrenaliini tulee kehoon ja sitten mennään ja kovaa. Me koitetaan saada kuvattua tänään enskarista, mutta jos ei vielä enskarista, niin ainakin jossain kohtaa tässä kiertueen aikana. Yhteensä 5 showta, 5 päivää. Tästä se alkaa. Oh,
ensimmäinen show on nyt tehty. Meni erittäin hyvin meidän numero ja battle breikkaaja vastaan. Voitettiin battle ylivoimaisesti, on sitä mieltä. En tiedä mitä breikkaajat on. Kysytään niiltä, mitä he ovat mieltä. Odottaa 8 tunnin ajomatka Dessauhun seuraavaan paikkaan. Kello on 11 illalla, joten me ollaan siellä perillä varmaan 6:00 aikaan. Saa nähdä miltä tuntuu huomisen show. How was today and how was the battle? Wow, the battle was crazy. I would say you guys killed it today. You won. Okay, the first one. Amok said it. That's the first time ever. Ekaa kertaa ikinä Amok myönsi näin. No, I said it even at the rehearsal. I was like, hey, these guys are prepared, so really come back tomorrow, okay? Okay, but respect. Okay, thank you, bro. Thank you for sharing the stage with us once again. It's a pleasure. Yeah. It's a pleasure, man. What can we say? 10 years before, 10 years after, still the same good energy, brothers. Aina jo esiintyvä artistin elämä herkkua. Kello on 6:30 aamulla. Ajettiin 8 tuntia. Dessauhun päästiin just perille. Mennään suoraan aamiaiselle. Nukutaan 2 tuntia ja sen jälkeen keikkapaikalle tekeen seuraava show. 8 hours in the bus and I have experience to sleep on the floor on the bus. So good, so nice. Viimeinen bussimatka Bensheimiin. 2 minuutin päästä ollaan perillä. Me ollaan vietetty tässä bussissa melkein 20 tuntia viimeisen 5 päivän aikana. Paljon videoita editoiden ja niskat jumissa möllötellen. Jälkikäteen katsottuna on ollut ihan hauskaa, mutta 8 tunnin bussimatkat ei ollut ihan niin hauskoja. Tiukkaa showta on jälleen luvassa. Me ollaan voitettu 4 battleen putkeen. Nyt ollaan taas 5. sieltä. Eilen oli varmaan kiertueen paras show meillä, niin tänään vedetään vielä pikkasen parempi. Mennään ohjaajan Häriin kotikaupunkiin Bensheimiin. Siellä on kaikki kaverit ja kumppanit ja yhteistyökumppanit sun muut paikalla, eli tänään on ohjaajan tärkein showpäivä, joten tänään vedetään hyvin. Ja sen jälkeen tietenkin loppupardit ja huomenna Frankfurtin lentoaseman kautta takaisin kotiin. 2 viikon päästä palataan sitten kiertueelle. The B-boys, do you think you have a chance tonight? I think the question is more important if you have a chance for the Tune Gala, because there you're gonna see who's gonna die or who's gonna survive. But that's good to hear that you have already given up for this tour. Let the moves talk tonight. Oh. Wow. Yes. It was. For this, what you try? I can. Okay. Let's go. Hi, Beru. Very well. You're tricking. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niin, ensimmäinen Kymmotion kiertue huijauksessa vilahti ohitse. Anssilla on tänään synttäri. Hyvää syntymäpäivää, Anssi. Itsenäisyyspäivä. Me lähdetään käymään vielä Frankfurtin joulumarketilla ja sen jälkeen illalla tai yöllä kotiin. Me ollaan 1 yöllä kotona. Ruslanilla alkaa työt siitä 2 tuntia sen jälkeen. Ruslan, mihin aikaan menet töihin? What time do you start work? 3 a.m. Yeah, we arrive 3 a.m. and I have 3 hours before I start to do my work. Nyt on juotu glögiä joulumarketilla ja me päästiin syömään sushi all you can eat ravintolaan, jossa liukuhihnalla sushit liikkuu. Ihan mahtavaa. Siitä on varmaan yli 5 vuotta, kun on viimeksi tämmöisessä käynyt. Lohta ja avokadoa ja mutta mätiä. Ja nyt on wasabia. Tää on mun mielestä paras. Paras sushi tähän mennessä, mikä on linjastolta suuhumme tullut. Lisäksi kovat edit-tuokiot on ollut käynnissä. Täällä on joulukalenterin postaus. Kannattaa mennä seuraamaan Legendrykkymin joulukalenteria YouTube-sortseissa, Instagramissa tai TikTokeissa. Joka päivä uusi pieni hauska video. Meillä on tarina teille kerrottavana. Jouluaatto on saakka. I can't believe it.
Viikon reissu Saksassa tuli päätökseen. Pari viikon päästä lähdetään uudestaan Turngaala kiertueelle. Sieltä sitten oma videonsa. Jos haluat treenata trikkausta Tampereella tai Helsingissä, niin deskin linkkiin meidän kotisivuille ja ilmoittaudun mukaan keväälle. Kirjoita kommentteihin, mitä haluaisit nähdä ensi kiertueelta. Se on pidempi, meillä on enemmän aikaa tehdä jotain hassua. Jos tykkäsit tästä, paina tykkäystä, tilaa kanava ja nähdään ensi videolla. Se on moro. Haluaisitko nähdä enemmän Michael Jackson tansseja? 5, 6, 7, 8. Tii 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 tii. Pala pala da da da. La la lo. Du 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 du. Ui.